Se on vielä. Tuossa oli joku mielenkiintoinen. Niinhän oli joku kureistus tuosta käsirukosta. Ja puhuu. Niin, joku semmoinen, en muista yhtään, mutta olette nähnyt. Jos päättää. Minä olen täällä, jos näyttää. Mä olen ihan tuossa. Sitten tässä oli joku semmoinen kädellä. Lähettiin hakemaan. Jos noin. Tästä varmaan tällä tavalla. Joo, ja jalka meni. Vai oliko täällä tavalla? Ja joku... Täällä oli joku... Joku... Täällä sitten tuosta esiin. Minä olin vaikin liikkeellä, mutta semmoinen, että... Kun kaveri tulossa kampiin... Haettiin, jalka meni jotenkin. Tai käsi meni jostain. Se ehkä meni täällä. Joo. Niin oli sitä. Ei, se oli jalalla joku. Kaahpa tuo. No, siinä. Ei mitään kurjassa tule, mutta... Tuossa on tuon. Tuossa tuon. Joo, se on varmaan... Se on tuonut tukea. Joo. Tuon. Joo, se on sama vähän niin kuin... Kun häntöarissa on. Sinä saan... Tähän tyyliin. Täällä. Kyllä. Tulee sama. Sama. Joo. Sama. Joo, ei ollut se käsinä. Nyt niistä. Mä pidin tässä ja tässä. Niin joo. Olisi ehkä tässä nyt. Ei noin lähdetä alhaalle. Eikö semmoinen sanoa, että se lähtee alhaalle, kun saa lyödä kerran? Kyllä, kerran vaan. Niin. Tää ottaa hyvää kuulua. Thank you.
työpuvuun sisässä, että kuulun teurasta. Eka kerran. Taas on siellä puhun käyttöissä teurasta. Siinä on kyllä 10 sekkaa se nyt. 5, 3, 2. Tossa jo jonkun verran. Jolla kun mä kiristin nyt tosta, niin tossa on ollut. Ei saanut tuonne. No. Sä oot muomisella tuolla pois. Niin. Siinä on se. Mitä ei ole muomisella.